Joo, nepä ois tuota... Mäntylooset purettu. Tulin tähän eri lanssiin. Tuolta ottaa vähän sen pohjalle tukkia, mitä on. Tuuhon pitäisi taivutella sitten. No pitäisikö ajaa tuolta vai? Keolla tänne pääsään kärry vähän myötäiselle, niin sää lähtee hyvin siitä. Hyvin liikkeelle, kummihan tuon tekis. Ei on tämä mahtaa sen verran liukas perkele. Mä leikkeen tuolta vaan koukattava ja tuuho, että keola saapi tuonne lyö hiekkaa rattajien alle. Aina on se parempi, että se on keola suoraan lähtösuuntaan. Komia on usu. Usva keli on tuon. Okei. Okay. Sumuune. Sen näköinen se on puskuria kaikki. Kattolamputkin on kuurassa. Piti laittaa jouset takaisin ylös. Jätin tuohon vähän niinku patin päälle. Tuo meni vähän ohi. No. Kyllä muutama kourallinen menetti. No nyt meillä kääntyy alaspäin. Oi ja koneen miehillä ollut siinä tuota korvetin paisto tule. Oikaa. Saatana kun niin mötelikki tämä jäätynyt telan jäljet tuu. Meinaat nelikat suihki. Hanskat nurkka. No. Lauhtu parinkymmenen tämä pakkanen. Alkaa olla vähän niinku ihmismäiset keli. Annan mä pyörimään siitä taas koodaa vähäksi aikaa. Oh. Vähäksi aikaa. Niin. Minäpä tässä suunnittelen vähän. Polantajien päällä nuo töllöset. Tervenä on vähän tukijalakoja lisää maata vasten. Jospa ei siinä pysy. Tässä on kahden eri isännän puita pitää laittaa kyyttiin, että nyt tää panna tuu. Oikka ahdelma oli raskahia.
kertakaikkisesti. Panna tuota välipuita sitten. Ainakin yks laittaa, että se on helpompi tuota. Eihän se, kun se pyöräkoneen mies kun vähän alulleen saapi tuota leukkaa menemään sinne, niin se ottaa sitten. Harvinaisen paino, kun ihan kuus. Oh, nyt meni jo väärään välttä. Nyt tuosta. Tyveikäs, että tuo melkein laitettava tuoka. Niin karva hienoa, että ei pikkuhipistelyllä niin asetu ei mitenkään. Mistä otetaan tuolta koivun takka? Pitäkö tuo ottaa yksistään tuosta pohjakkuun? Näkyy tuolla pinon alla olevan tuota. Vähän niinku jumissa. Jaa, eipä se ole paljon ollut. Paljaa ollukkaan nahikassa sillä. Miten me saadaan siihen semmonen tasari? Tasainen jutska tuu. Kutakuunis saa pinut. Nyt se kun tuo saadaan tuon käännettyä vai? Saadaan me kun käännetään siis. Nyt siinä on semmonen, että ne suunnilleen on tasalla. Tuolta vähän eteenpäin. Siihen. Siinähän ne on kaikki. Tämä tuota halavimmasta pinosta niin tuota väliippuu. Ei ihan havukuittua alakaan ottaa, otetaan siitä. Tämä ei pysy siinä, jos ei tuota ota leukojen välistä.
Eli samaan saada. Onnella niin polettuttu kenttään kiinni. Noin, pannaan se siihen poikittaa, että se ei mene tuonne tukkien väliin. Sitä vielä alkaa kaivamaan ja sitten on tuo siloteltu nipun päällinen, niin tuota vinksin vonks. Jokainen nousi. Nousihan ne. Joko tänne oli tulossa, vai menikö se tuota tuonne toiselle tielle? Eikö se meni toiselle tielle? Ensin jääkö se, näette, menikö se saatana, hei, nurin kamera kuulee oven kiinni. Katsotaan tämä pätkiikö se tuo puheeksi, minä tulin. Suihti. Mitä täällä renkata pitää keskittää. Kärryssä saapi olla teli ilmassa, että se tuota. Se kääntyy vähän nätin. No! Perkel! Onnistuukohan tämän? Jääpi se kyllä perkeleen. Perkele, että on liukas tämä kääntöpakka. Saas nyt johonin asentoon tämä este. Oi! Onnistukohan tuosta, jos minä nyt vähän kärryn keulaa pukkaan tuonne vallin päin ja sä vielä käyttää vähän takana. Siitä hiekottajat päälle. No. Se jääpi 90 asteen vinkkeli, vaan sille ei voi mitään. Siitä se pitää kokki. Ei tätä niinku oikein muuten pysty tähän niinku asennoon. Mikä se paukut? Niin, se laski ton kärryn teli alas. Joo. Kärryn teli laski alas. Joo, siitähän yltää komiasta. Jos vaan saapii pirssin liikenteessä. Oi, helvetti, tällä on. Hiekkaa vielä vaikka kuin mahdollista. Joo, mutta eipä se onnistu perkele. Pitää pikkusen ottaa eteen. Aisa oli justiinsa tuossa
tukijalankoa. Olisiko tuo niin hyvä tuuri, että se liikkuisi, ettei tarvitse tuota hittaa tai jousia alkaa eestä runkoa. Onnistuiko se siitä, kokki? Yltäähän sitä vieläkin. Vaikka ajoin vähän eteen. No ajattelin, että eteenpäin. Tellinkiä vähän eteen. Ja no niin, tässä pyörähti tuo koivu tonne väliin. No, ei tuo onneksi kovin syvälle mennyt. No niin, nyt se nosti sieltä hyvin. Tulisiko tuo parempi, jos tuon kääntäis toisin? On niin kauhealle juuren niskaturko kuudessani. Oho! Silviisi, niin se on tuota... Se on ne vähän parempi, niin se ei oo ihan niinku kuulolaakerien päällä tuossa se hattu sitten. Helvetti, tämä näytti iso pieneltä tämä pino, kun minä tähän viereen tuli, mutta tämä on kaapu. Kauhia pino. Pikkusen joutuu niinku takapäin nostelemaan. No. No, miksi se ei ottanut enemmän? Älkää pyörikki, älkää. Melko kommeita kourallisia lähtee. Mä en tästä tyylipisteitä jaeta puuajas. Tyylipisteitä ei jaeta. Tässä on tuossa ylempänä, niin on tuolla auton etupuolella niin on eri mehtäyhtiön tuota puita, että nämä ei kaikki ole kuullut tähän meidän savuutta. Näitä meidän kylältä yksi auto ajia, niin... Siitä tuli mieleen, että minä oikein siltä asteen tuo kelekkaan tuo
telatunnelin päälle sen laukun siihen taakse. Pitää käydä hakemassa. Klikkeri on ihan polariksi. Originelli klikkerilaukku. Tuli just mieleen. Tuommoista jytikkää laittaa tuohon, kun se näyttää tuota. Otetaanpa tuonne päin. Tyvileristi sopii puomiin. Tää mettä menee puomiin alas, kun se pitää tuota siltojen alite mennä taas tuossa. Suomen puolelle kuin. Ei taida pysyä tuossa. Oli vähän sen näköinen tila. Pysyykään ne mitään muutakaan puuta. On vähän pöljänmallisesti nuo laitapuut. Tuossa on asettu siihen niin hyvästi. Otetaan mä tuo tuosta pinsetillä kiinni. Saisiko sen tämän vaikka vähän ohuempi? No sehän siihen passaa. Tetristä pelata samalla lailla kuin se nuori poika missä Amerikassa, missä se pelasi loppuun sen Tetrix, että se ei enää, se meni niin jummiin se peli. Ei helvetti muista, kun itse pelasi sitä, niin miestä kun kenttään pääsi, niin tämä oli pää jo niin sekaisin, kun kahtoi niitä palikoita. Se jäi jummiin tuo puu, kun se ei käänny kerran. Mikä sillä kiillaa tuolla etulaijassa tuota puu? Otetaan vaan uusiksi kooreja. Vähän erillään. Nyt se on. Kyllä vaan ei yhtään mitään nämä kuuset. Ei nämä kyllä on niin pitkiä kuin nuo. Laitan tuon tuon pohjallisen. Painaa se parempi, jotta kun kevyttä tukkia, kun niitä kuitenkin kuutiolla ajettu. Saapin latoa sitten. Päivänä nyt sille loppuun se hirveästi kuutiota edes tunnu, on niin lyhyitä. Kuitenkin tulee nyt enempi kuin raskaalla puulla. No, olkoon tyhjiä niitä aika kovin. Nyt ainakin niin näkee nostokoukun nostaa. Siitä poikkituu. Sitten vielä kourasissa otetaan tuolle pinsettiin. Eikö niin nipistysotteissa? Tämä se on niin paljon asento tehdä kuorma kuin olla ja voi.
Mietin kui hyvin se näkyy, kun se tuo aurinko paisi. Mä vähän alaspäin tuota. Olisiko se parempi tuossa vähän ylempänä? Saisi tuo auringon valon vähän niin ehkäistyä tuosta eri kantimille. Tämä on hyvä tämä kyllä tämä putkitelin, että mä pystyn melko monen asentoon taivuttamaan. Onko nyt jo semmonen asento, että ei tai meninkö minä kehumaan liian paljon? No. Miten se mulla oli? Ei, kun sehän oli mulla saatana jo eri telinekin. Ei se onnistu. Mulla oli se magneettikehys tässä paikalla, niin sillä se onnistui kuvata erillään. Otetaan mä takaisin. Käsky takaisin. Komento takaisin. Kyllä se siitä taittaa, kun ihan oikaisee suoraksi tämä. Laittaa tuota. Onnistu, noin. Häikkii tuo aurinko niin mahdoton tulta. Muuten perkele lensi se saatana vaakakortti tuonne, kun se on tuolla oven yläpuolella sen hyllyllä mulla, niin minä en tiedä miten se sieltä saatana, minnehän se lensi. Nyt muuten tuli mieleen, minä pykään kahtomassa kai siitä. Panko. Ei ole ensimmäinen kerta, kun se tipahti sieltä ylhäältä. Varsinkin kun semmoista tietä ajetta vähän hyttä heiluu, niin se jotenkin hiissautuu sieltä. Siinä on paperia mulla siinä, käsipyyhyn paperia siinä. Siinä. Samassa kotelossa, niin se tuota. Nousee vähällä salakavallasti tuota ylös sieltä se kortti. Minnehän se tipahti? Täällä ei olla letkusuoja. Tuolla se on. Spiraalia on. Mihin mä talutin? Ainakaan tuota jäämierontien. Siinä on vielä toista kuormaa pikkutukkia tuossa. Tässä melkein käy hakemassa pohjaa. Olis tiennyt tuota, niitä on vielä täällä. Mä kerkesin suunnitella jo tervolla homman. Jotta viihän näitä. No kyllä hyvä tuo kuvan vakkautusjärjestelmä näissä. Kameroissa, kun se melko viiveellä tuota
Melko viiveellä tuota liikkuu tuo kuvatus. Ja siihen ei. Kun laittaa sen rock, se on se Rocksteady lukkee siinä valikossa, niin tuota. Oiko. Niin se on se kuvan vakkaatus homma. Sitä tuli silloin jossa. Niin se ensi. No 6 tukkia silloin lastasi. Ja siitähän tuli hirmut tuota palautteet silloin. Syksyllähän se oli. Se, että migreeni iskee, kun kahtoo sitä videoa, kun se tärisi. Minä sitten ihmettelin, että miten se voi tärisi, kun aikaisempi video oli niin vakkaa. Ja sittenhän minä kato muistin, niin se oli, minä päivitin tuon kameran. Siihen tuli uusi tuota, tai päivitys tuli tuohon kameraan. Niin se siinä nollasi asetukset sitten. Sen takia lähti se kuva vakkaatus sinne pois. Ja tuossa nyt on viikonloppuna kahtoo muutama, mikähän se oli se kelekka, joku Finbike tai Bike Fin tai joku semmonen, se oli se äijä, joka teki. Se on muuten itse asiassa aika hyviä videoita tekee, meneekö laadukasta tuotantoa, niin oli Ruotsissa Kittefjällissä kelekkailemassa. Niin sekin valitti GoPron. GoPro huonosti kestää akku pakkasen. En tiedä minkä ikäinen kamera on, mutta ainakin tässä on tässä DJI:ssa, niin oon minä tällä kovilla pakkasille 45 minuutin pätkiä kuvannut täydellä akulla. Mä oon kyllä väärinpä liian asema lastata näitä, eikä että hirveästi alkaa asettelemaan. Muutenkin hiastuten. Kääntää vähän niin yli. Tässä kun lastaa näin mutkille, niin pitää muistaa, että käyttää yletintä tuonne, kun laskee loppien väliin, kun jos siinä lyhyellä puomilla sinne alat urkkimaan, varsinkin pohjalle, niin todennäköisesti se ottaa johon, niin tuonne tuolla on taittopuomi on toloppaa vasten. Käytännössä kun laskee niin kourallista tuonne, niin se pitää tehdä ylettimellä. Edelleenkin korostan, niin osa, jos saattaa kuulostaa vähän semmoilta rautalankan vääntämiseltä nämä puheet, tuota, ne on ihan sitä varten, vaan että semmosetkin ymmärtää tommosia pikkujuttuja, jotka ei aja puuta ammatikseen. Vähän tuota ideaa niin valaista. Eikä nämä niin missään nimessä ainoat oikeita neuvoja on, mutta semmoisia mitä ite oloksi. Mikähän nyt tulee tuo? En tiedä, joku palavelunumero näkyy 0100, eikö plus Ruotsin suunta tuo, mutta joku palavelunumero. Pitää Google, se on varmaan joku call centraali taas yrittää soittaa ja kauppaavat, jotta katsotaanpa ihan mielenkiinnon vuoksi mikä tämä on. No info
Popion leikepöydälle ja sitten mennään enira.se. Vi hittar inga träffar för nummer. Eli pannaanpa Googleen se, niin se todennäköisesti... No, on warning reporter 41 kappaletta. Antal Konger sökt, eli on 2649 kertaa yritetty ehtiä. Det ringer och säljer egentligen ingenting. När man då frågar vad det vill läcka det på. Det gillar inte motstånd utan fiskar efter någon. Onko tällä ennenkin mittas, että mitä on yritetty kaupat? Lotter, postkoodilotteria. Svarar inte de ringer hela tiden. Ei ole vastattu soittaa koko ajan. P-trackeri, eli se on niinku semmonen huijauspuhelu. Joo, kun se jännä puhelin ei anna, mutta tuo on tuo auton tabletti, niin siihen kun tulee näitä justiinsa puheluita, niin siinä näkyy ihan teksti siinä tabletissa. Että on Vermodlingin scrap, eli todennäköisesti roskapuhelu. Tämä ei puhelinliittymät ei näytä ainakaan mulla. Niitä on ihan mahdoton noita. Siellä minä tässä laskin joku aika sitten niin sitä minun estolistaa, niin niitä oli noita numeroita, niitä oli 60 numeroa siellä mulla estolistalla. Ja viime viikolla estin 2 numeroa, niin ne on koko viikon soitti, mutta joka päivä soitti semmoinen 5-6 kertaa aina jompikumpi numero. Se näkyy, se ei hällytä, kun panee sen eston päälle, niin se ei hällytä, mutta se menee tuonne puhelulistaan sitten kahtamaan puheluita, niin siellä näkyy vastaamattomia, että se on niinku tullut se puhelu. Siitä on joskus jollain videolla on maininnut, että kun menin vastaamaan semmoisen numeron, niin sitä muutaman kympi ekstra lasku tuli silloin 10 vuotta sitten, kun minä tuolla etelässä oli. Minä olin silloin selvittämässä, kun se soi tuo puhelin. Puhunko minä siitä rautalankatyylillä puhun näistä asioista. Joku minä sen saan sanottua loppuun. No kuitenkin, että ei nämä ole niinkö mitään virallisia ohjeita, vaan nämä on niinkö meikäläisen omia huomioita. On varmaan monen muunkin huomioita, kun ei tuota nyt oikein muuten pysty edes lastaamaan tuohon. Jos ei ylettimellä työnnetty. Tuohon kun nousee ylemmäs tuo nippu, niin siinähän pystyy tuota... Sitten ihan puomia laskemalla, niin tässä nyt kyse on jo yli puolen väliin. Tässä taas pientä niin kuin semmoista vinkkiä lastaustekniikasta, niin mä nostan vähän ylemmästä tuota kameraa tuonnekin paremmin. Tuonne kun viiään nyt, että kun se on ihan eri asennossa tuo kärry, että ei lasteta suoraan. Eli
minähän, tälleenhän ei lasketa nyt niin puita tässä asennossa kyytti. Vaan kun sinä tuonne lastaat, niin sulla pitää koura olla tälleen. Niin sitä on tyhjä täällä pinossa, niin edes alkaa niin tälleen viemään tuonne. Kun se ei passaa sinne, se pitää sitten täällä asetella. Mutta ottaa täältä vain. Otetaan tuon valantuosta, mitä etutivisiä ottaa. Täällä, niin täällä jo kääntää pinossa, kun täällä kuitenkin pyöritetään koura, niin kääntää tuolla jo valmiiksi. Niin se on käytännössä valmis kourallinen tuonne vain nakaat. Ei siinä ole mitään muuta, kun se on vähän jouvuttaa sitä lastaushommaa, kun se on niin kuin tavallaan jo valmiiksi oikeassa asennossa menossa tuo kourallinen tuon korjata, kun se äsken jäi tuohon vähän huonosti. Silloin hoksasin näitä pikkujippoja, millä voi vähän niin kuin jo jouvuttaa tätä kuormantekkaa, kun täällä pyöräyttää jo valmiiksi, että se on niin menossa väärään suuntaan, vintoon tuo kourallinen. Vientiaatoja kun lastasin silloin Oulun nurkilla. Joutui lastaamaan välillä mitään mielenkiintoisimmissa asennossa. No tässä nyt näkee hyvin nämä talopaat, mutta jos sillä joskus on semmoisessa asennossa auto, että on niin alempana tämä perse, että ei näe tänne lipun päälle kunnolla, niin ei ensimmäisenä ei laita tuohon omaan reunaan noita puita, vaan laittaa tuon takalaitaan ensimmäisenä. Niin näkee, että miten ne asettuu. Se kun kerkee tähän reunaan, kun laittaa tolopan nokkaan, niin sitten näet tulla toiselta lajalta noita tolopan nokkia, että onko se niinku tolopan päällä nuo puut vai onko ne tolopan takana. No, menetys. Niin se on vepaasto. Vepaasto alkoi hiljenemään puhalluksen nopeasti. Että miksi tämä meni niin hiljaiseksi? Ne perkele lunta tuossa tuon kuusen kyleessä, niin jää vähän niin kellumaan tuohon niin sanotusti. Otetaanpa tuosta tuommoinen. Laitetaan semmoinen tyvijynkki. Sakalaita on vähän alempana. Ei se ihan riittänyt. Olisi saanut olla paksumpi vai etelä tai on. Vieläkö se tuo asettus johon? Pitääkö ne katsoa takaisin pinnin? Pysyisikö se tuossa? Jääkö tuohon joku minkälaista? Siihen jää pikkukolo. Olisiko tälle nyt oikein ohut? Oikein ohuisi. No siitä tarjottu.
siihen semmonen, että se alkaa olla, eikö siihen enää ole. Nyt se ei tietenkään onnistu tämä koukun nosto, kun otetaan tämmöinen tälle, että ne näkyy selvästi tuossa. Monesti käy silleen. Kuvittelen, että se ei joku perkele nostaa sitä vaan. Nouseeko ne pystyyn tuo kärry, kun se on linku? Ei, katse sitä, kun se on rattaaton maassa. Ei ne nyt niin pitkiä on nuo tukit kuitenkaan. Menis niin takapäin. Miten nämä on asetettuna? Ei nuo välipuusta irti. Ja se kyllä on korkea tuo pinokka, mitä että se ei. No. Tuohan ne jää pitkälle. Täältä kun kerron täältä päästä alkanut syömään, niin eipä heijaa montaa päätä tähän pinnalle. Missähän on ne päät, kun ei ne ole perkele noita tukin päätä, kun on niiltä. Menee tuonne hytin kulman taakse piiloon, ripu etulaita. Niitä ei kestä oikein hirmu pitkälle nyt laittaa tässä, kun linkussa on, niin sehän jos ei lähde liikkeelle siitä, niin joutuu pakittamaan, että se nosturin tuota jalakkoihin tuonne ota kiinni puun päät. Ja nyt ne kaatu nuo väliipuut tuolta mennäkin. Missä asti täällä on näitä kuussa, mitä tuossa. Siitä me nyt taas lähtee kaikki.
tuolla etutyviin sinä nuolta. Perkele on niin nihkeet, ettei luista ollenkaan tolppaa vasten, kun yrittää tää tolopassa kiinni, niin nuo puut eivät huilla taaksepäin. Niitä vähän riksaatellaan noin. Ei tarvi olla ihan hirsi seinä. Tänästä sopii täyden paine, kun laittaa vain kyykkyä. No! Sivuikkunasta jo näkemään tuon nipun pää, että missä se on. Missä minä lastoin sitä pikkutukkia silloin ulkoa kuvasin se ulkoa sivusta, niin se jossain on tuossa joka esityksen mukaan tuossa jossain ihan suoraan eessä se suo, mutta siinä joki välissä. Toispuoli jokke. Niin ja se pikkutukkia lastasin, kun oli ikkunassa kiinni se kamera. Näkyy nuo vivutkin siinä, se video. Taitaa viimeisimpi olla niistä. Samalla suolla ne ovat toinen, eli aikaisemmin kuvattu, jos en väärin muista. Onko niitä liian paljon videoita, jos ei muista? Pitäisikö niitä vähän vähempi on? Ei ala puulta maistumaan videoiden kahteluun jatkuvasti. Oho. Nyt meni niinkö piti. On tämä vähän semmonen hittaampi, tämä on lastata tämmöisessä asennossa. Tää vähän niinkö keskittyä koko ajan tuota. Koko ajan tuohon kouraan, että missä ne liikkuu. Kärry ei ole oikeassa kohdassa. No, miten ne pyörii? Pyörii miten pyörii? Thank you.
jäljellä tulla, että niitä ei enää nosta, kun niitä on jo kuormassa ihan tarpeeksi. Ihan tarpeeksi. Teilläkö siitä löytyy semmoisen ohkasi? Tuosta kun pintaraapasu otetaan. Noin. Jaa, se oli melko siellä saatanan tyviä tuossa. Tämä toisin päin. Se otetaan siihen. Se siihen. Se siitä ja loput kirjes. Niin että sanoo, että nostetaan nuo tuonne, niin ei jää niin pöliästi tuot. Sinne. Kyllä siinä alkaa minä luulen, että olla jo ihan tarpeeksi. Kumipallon avuksi luoksis pomppi. Siinäpä se on. Siihen jää nippu karkeasti. Se ei oo enää kiristinyt ainakaan tuo pakka, niin kuin tämä niin nätisti lähtee tuota. Hyvät laskeutuu vaan sun muu. Semmonen oli se kuusentukin teko. No niin, katsotaanpa lähteekö tämä lulla liikenteessä. Elikkä luistatusvaihe päälle napista ja kaikki tankkilukko päälle ja ottajat päälle ja kokeilemaan. Oi, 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 oi
Niinhän se pysähti, kun loppui hiekkarattaan. Hokkelanpa uusiksi. Tai itse asiassa teli oli ilmassa. Teli oli ilmassa, siksi se ei tuossa. On siinä nyt hiekkaa pitäisi olla rattaa ja alla. No! Miksi se ei? Saatana liukas, kun se on pakkassa. Ei. Eikö sitä mukaan ollut hiekkaa rattia? Pitäis katse on. Oliko se tuo sutimisen nappi mulla, niin kuin se virhe? Se varmaan oli, kun se... Se varmaan oli se virhe, kun... Se kerkeää lähteä taaksepäin niin paljon kuin... Mäkinappi on päällä ja... Pitääkö se vaan kylmän viileästi tuota peruutella takaisin ja ottaa vauhti. No niin, saatana liukasta. Toisinpäin ei olisi näinkään hyvin tullut. Melko varma. Minä vaan perrutan tuonne hiekalle takaisin. Siinä on tuossa sen verran hiekkaa, että sen pitäis lähteä. Tästä se ei lähes patin takana tuu. Mitä se nyt piippui? Jaa, se oli tuo hold nappi päällä. Saatan, että meni kyllä melko paljon hiekkaa tuossa. Hukkaan. Nyt jos vaan hiekka riittää, niin mennään. Noin. Ei se kun perrotti tuon kärryn tosta patilta pois. En tiedä miten kuulu tuota puheet vaan. Siinä oli vähän, minäpä näytän, missä se on se kamera täällä pinossa tuossa. Minäpä näet.
Se olisi tullut ekaa kerrallakin. Tässä on melkoinen väjätysnousu on tuossa. Se olisi tullut kerralla, vaan kun ei uskaltanut kaasulla katsoa. Täällä on tämmönen saatananmoinen kivi. Eturataas ei pitänyt yhtään. Tuosta se meni niin eturengas tuosta. Vai ei, hyvin se tuli siitä. Kun... Jos en olisi tuota alkanut varaamaan, kun minä ajattelin, että kuihan se saatana hyppää tuosta. Että jos se hyppää tuonne, niin silloin se lyöpi johon niin alle ajosuojaan tuota jotta muuta. Näin päin, niin ei mitään mahdollisuutta. Se olisi ollut niin tiukka tuo käännös. Että... Niin tiukka tämä on aivan... Aivan kun polet tuo lunta täällä, että se pakkas lunta, niin sen tietää. Vai jos vaan sen voin sanoa, että se on 100-prosenttinen ketjun laitto olisi ollut just tuota. Ei jos hiekottimia on. Ja sitten kohta minä näytän, että yksi miksi se lähti tai miksi se tuli tuolta, ettei tarvinnut alkaa porukaa. Miten on tuo? Ei, kun se on tuommoisen helvetin kantin päälle, että sillä se että koukkuihin oli laitettava ketjut, mutta kiristintä en laittanut päälle, niin sehän ei ole vielä silloin sijoittu kuorma. Sen jos menet sitomaan, niin ei liiku. Se on ihan varma asia. No joo, lähetämme kehtoa tonne toloppiin laittaa kameraa. Tämä on sen verran tiukkaa mutkaa on näissä. Tässä tiessä teillä. Jäävi vielä matkasta, saatana. Melkoinen nousu on tässä. Vähän mötelikkö vai tämä mikä paha on. Paha ove. Joo, kun tuolla kesätien päässä on iso kääntöpaikka, niin minä tullessa ja minä napaan siinä kameran vaan sitten hoksin minä, että se on mulla tuo magneettikamera, joka jalassa oleva kamera, niin se oli akku tyhjä. Niin. En laittanut. No, semmonen sarhaus oli siinä. Joku olisi voinut tehdä toisinkin, mutta minä tein nuun. Oli sieltä tuolta, mistä minä otin ne ensimmäiset puut tuohon auton pohjalle. Sieltä vaikka suoraan oli lähtenyt auton liikenteeseen, se oli pysähtynyt siihen kääntöpaikalle, että ei tuo niinkään tilanteen huomioon ja niin ollut mikään ihme, että se pysähtyykin. Kaikkihan sen tietty, tämmöiset pakkaset monen kertaa ajetaan. Se ei ole mikään tuota pitävin pinta. Huhhuh. Ja se oli mulla perkele tuohon sutimisen estokin niin päälle.
Sillä se niin ouvosti lähti liikkeelle. Miten minä en oo tuota huomannut? Mä yleensä kyllä otan sen pois päältä. Se ei ainakaan sen takia tuu harakiria, vaan nyt sekin oli yks osa syyllinen tuu. Ja sit anna sinne vielä semmonen mahdollisuus, että ei jossain vaan ai. Se on vaan ihan niinkö... Voi sanoa, että viimeinen vaihtoehto sitten syyksi sanoa. No joo, se on tämmöstä tämä puuaja. Nopeita päätöksiä, nopeat liikkeet ovat näyttäviä. Niin se vaan meni tämäkin päivänpirta. 2:30 alkaa kello olla. Sepä on 4 vähän reilu mahtaa kun on hallilla. Tankkailemassa vielä käypin. Saattaa olla jopa 4:30. Sepä oli 5:05, no sepä tulee normi 11,5 tunti. 5 aikaa oli aloin sulattelemaan mun kamppe. Vittu, täällähän oli vielä saatana yks perkele noo. Kai mulla on hiekkaa sen verran saatana, että se... Vittu, tätä on muistanut ollenkaan. Nyt on sen ääninen hiekottaja, että ei tuu enää mitään. Siellä saattaa joittaa isompia kiviä olla, että jääkameja tuolla hiekaseossa, niin ne jääpi pyörimään sen rullan päälle, niin se kuuluu semmoisena terävänä kilinänä tuolla. No, nyt on ainakin laatikot tyhjät, niin eivät vähän jäävy hiekatsoa. Ei ne kyllä nyt ole jäätynytkään, kun on tuota... ikkunaa kiinni, niin ollut nyt perkelemoiset pakkaset, niin se on siinä meillä on vähän hiekkaa, eikö suolaa siinä hiekaseassa nytten, niin se on ihan pinnasta, kun ottanut aina semmoisen ohuita kerroksia, niin se on ihan kuivaa se hiekka. Se on nyt on niinku täydellinen hiekotushiekka ollut viikon toista viikkoa. Muistaa vaan ottaa ohuen kerroksen aina. Semmonen, nytpä sitä tultiin isolle kesätielle. Minä vaan alan tuossa puhelinta penkomaan läpi. Mitä siihen on tullunna, niin nannunna. Ei mitään, kiitoksia kahtelusta ja tilatkaan kanava ja kohta ollaan 300 tonnissa, ei oo enää kuin... Onko 300, onko joku 15-17, mitähän niitä on jäljellä. Ei oo enää hirmu pitkä siihen 3 tonnin arvontaan. Ei muuta kuin kanavaa tilaukseen ja tykätkää ja jakaakaan ja kommentoikaan. Päästään siihen arvontahommaan sitten.